hirvee. Juomatehtissä täällä olisi pommas brut sekahedelmän ja sampanjan makuinen virvoitusjuoma. Jahas. Mitenkäs tämä sitten aukastaan? Noin. Vähän jotenkin tuommoinen ummehtunut tuoksu. No, kokeillaanpa maistaa. Oi. Liipäs. Se on kyllä vähän tämmönen halvan kuorin jälkimaku. Tämäkin maksui melkein 4 euroa tämä puteli. No ei tämä kyllä hintansa arvoni ole kyllä millään mittapuulla. Kyllä sinne se pommaskin vähän maistuu, mutta tuo jälkimaku on tuossa vähän ikävä. Ei minä tälle voi antaa arvosanaksi kuin 1,5/5. Noin. Niin olkahan ihmisiksi. Se on morjesta.